Hyvää iltaa, hyvät katselijat ja kuulijat. Hieman kissapsykologiaa. Kun kissa on pelästynyt, niin se on, hänen silmänsä näyttää jotenkin näin. Näin. Ja pupillit ovat pyöreät, eivät tämmöiset viirumaiset. Ja sitten tämä hännän heiluttaminen, niin en tiedä miten se siinä tapauksessa menee, kun se on hyvin pelästynyt. Mutta silloin, jos kissa on epäluuloinen, niin se häntä on alhaalla ja heiluu vähän kahta puolta. Se on semmoinen epäluulon merkki, milloin kissan häntä on siis vaakatasossa heiluva. Mutta jos kissan häntä on näin aika ylhäällä ja vielä parempi, että osoittaa se hännän kärki eteenpäin, niin silloin kissa luottaa hoitajiinsa ja lähellä oleviin ihmisiin. Se on sen merkki, että kissalla on silloin luottamus. Ja vielä suurempi luottamus kissalta on se, että se pyörii selällään nurmikolla ja hiekan päällä. Eli käpälät ovat ylöspäin ja kissa siinä pyöriskelee. Tällainen kissa on silloin selvä merkki, signaali, että nyt on asiat kunnossa. Mutta tämän kissan naukuminen niin on joskus vähän niin ja näin, että kissa naukuu silloin, kun on hyvä olo, mutta se voi naukua myös silloin, kun jos kissa on kipeä, niin se voi naukua. Se naukuu silloin ehkä hieman eri tavalla, mutta en osaa sitä tarkemmin sanoa. Mitä kehräämiseen tulee, niin kissa saattaa myös kehrätä kipeänäkin. Että tämä ei ole ihan täysin varma merkki siitä hyvästä olosta, mutta melko varma on, että jos kissa kehrää, niin sillä on yleensä asiat hyvin. Ja kissa seuraa ihmisten liikkeitä ja sitten se asettaa sen kehräysäänen, mutta se kissa ehkä kuuntelee ihmisen sydänääniä ja silloin se alkaa kehrätä jotenkin samalla tahdilla ja silloin se saa ihmisen huomioon. Ei kissa minkään tyhmä ole. Ja kissa vaistoa ihmisen toimet ja liikkeet, mutta se ei näytä sitä sillä tavalla niin kuin koira. Koira on semmoinen, että se näkee heti liikkeestä tuosta noin nyt vaan, niin se reagoi välittömästi siihen, mutta kissa on vähän semmoinen salaperäinen, että se ei ole välillä tietävinäänkään, jos tulee joku ääni jostain ja se ei näytä sitä. Ja sitten suhtautumisen tähän meluun on toisenlainen. Kissahan ei pelkää ukkosta, kun taas koirat pelkää aivan hirmuisesti sitä ukkosen ääntä. Ja esimerkiksi koiria on vaikea kouluttaa sotakoiriksi, koska koira säikähtää niin tavattomasti jotain pauketta ja tämmöistä ääntä, niin se on aika vaikea juttu. Mutta ja sitten tämä esimerkiksi toisessa maailmansodassa ensimmäisessäkin yritettiin kouluttaa pommikoiria, jotka vievät sen pommin sinne naapurin puolelle.
tätä suluissa, tätä nykyiset eläinystävät kyllä kauhistelevat, mutta niin oli ennen, että koiria yritettiin kouluttaa ja se vei sen niin suuren lastin räjähdysainetta kuin koira jaksoi kantaa. Ja tämä oli melko huomaamaton ja aika nerokaskin konsti. Mitä muuten tulee eläinten käyttämiseen sodankäyntiin, niin kirjekyyhkyt ovat olleet hyviä tällaisia viestin viejiä silloin, kun on ollut joku ongelma viestiyhteyksissä ja noin poispäin, mutta ei sitä enää ehkä käytetä juurikaan lainkaan, mutta ennen se oli ihan vakiovaruste näillä sotajoukoilla. No mitä sitten tulee kissasta, niin sehän oli kyllä myös tietenkin sodan aikana Suomessa hyvin arvostettu tämä kissaeläin, koska piti rotat ja hiiret kurissa, elintarvikkeista oli pulaa ja kaikkea tämmöistä, ja eläin niitä kissoja olisi ollut, niin se olisi ollut suuri tappio ruoasta, jos rotat ja hiiret olisivat sitä syöneet. Mitäs muuta sitten mä kertoisin kissan tästä psykologiasta, että kissahan tekee joskus semmoista, että se painelee tassuillaan ihmisen mahan päältä, ja se tekee sitä yleensä ainoastaan naishenkilöille. Näin. Se painelee vuorotelle mahan päällä etutassujaan. Ja tätä on selitetty sillä, että kissan tonne muistiin on jäänyt tällainen tämmöinen imetysrefleksi, jolloin pennut ovat painelleet emonsa vatsaa. Näin sitä selitetään. Mutta en minä siitä takuuseen, onko se näin, mutta kyllähän siinä joku selitys on. No mitä sitten kissan kuuloon? Se reagoi kyllä ääniin erittäin hyvin ja kääntää korviansa ja kuulee jo koiran äänen tai tämän tuloon jo 5 minuuttia ennen kuin ihminen tajuaa, että koira on lähestymässä, että niillä on joku tavattoman hyvä tuommoinen vaisto. Ja onko se sitten kuulossa vai mistä tämä tämmöisiä, vai onko kissalla joku 6. aisti. Mutta kissa ei helpolla mihinkään eläimenkään suuhun ensimmäiseksi joudu, mutta jos on kettuja ja susi, niin eihän kissalla ole kyllä siinä paljon mahdollisuuksia, ellei se kissa pääse puuhun kiipeämään. Ja jos on ilves perässä, niin silloin on kissalla melko varma meno, koska ilves tulee perässä. Ja ilveksellä on tapana myös syödä kissoja ja kaikkea, minkä se kiinni saa. Mutta nyt täytyy väliin käydä jahtaamassa. Tuolla on nyt hiiri ja mun täytyy käydä välillä hetkinen vaan. Joo, se on tällainen nyt, että mulla on elektroninen
hiiren ja rutan karkotin, mutta ne ovat nyt sitten tottuneet siihen, eli jotain pitää keksiä ehkä tilalle, että muutamia hiiriä on päässyt sisälle ja ne pitäisi saada pois. Mutta ei muuta tällä kertaa, jatketaan myöhemmin.